kansalaiset Medborgare, hyvää itsenäisyyspäivän jälkeistä aikaa. Kuten tiedätte, ainakin osa teistä, meiltä on tullut kirja Don't Panic, ketterän kehityksen ostaja Nopas. Ja mulla on ilo saada tähän rupattelemaan kanssani Vesa Teikari, kirjan kirjoittaja. Tervetuloa Vesa. Kiitoksia, mukava olla tässä höpöttelemässä. Kerrotko oikeastaan ekaksi itsestäsi katsojille, mikä sun taustasi on? Joo, olen tosiaan Vesa Teikari ja filosofian maisteri tieto- ja käsittelytieteen laitokselta Helsingin yliopistosta. Taustani on softakehityksessä ollut konsulttina lähes koko se aika, mitä olen työssä käynyt ja nähnyt softakehityksestä ihan sen koodauksen oikeastaan historia on mennyt sillä lailla, että mä oon niin kuin konsulttina aloittanut Accenturella ja siellä tehnyt softan kehitystä. Sain siellä Accenturen aikana on purassut tämmöinen ketterän kärpänen ja sitten lähdin tämän puremisen myötä niin 2008 tähän Houstoninkin, jossa on ollut mahdollista sitten toteuttaa näitä tätä asiaa ja sillä tiellä olen. Mulla on ollut Houstonissa kanssa koodaus ihan sovelluskehittäjän duuneista coachaamiseen ja myyntiin ja nyt sitten oli ilo saada yleensä mahdollisuus ja aikaa tehdä tämä kirja ja siinä niin kuin ikään kuin manifestoituu nämä ajatukset tästä. Mistä sait, Vesa, idean tähän kirjaan? No, se tavallaan pieni turhautuminen siihen, että ikään kuin samoja asioita selitettiin tapaamisesta toiseen. Ja tämä on niin kompleksi asia. Siis asiakkaiden kanssa. Asiakkaiden, joo. Ja se maailma, mitä asiakas on, asiakas osaa oman liiketoimintansa, osaa ehkä projekteja jollain tavalla vetää, mutta tämä niin kuin ketterä kehitys on asia erikseen. Tämä kirja pohjautuu ihan tosi tapahtumiin Houstonin projekteista. Että ne hyvät opit me ollaan onnistuttu mun mielestä aika oivallisesti nivomaan tähän kivoihin kansiin. Samaa mieltä. Sulla on kantavana teemana tässä oikeastaan tämmöinen neliportainen, neliaskelinen ostoprosessi pähkinänkuoressa, jossa kerrotaan, että ensimmäinen askel on konseptin kirkastus, toinen askel on määrittely, suunnittelu ja priorisointi, ja kolmas askel on tee sopimus, neljäs askel ohjaa kehitystä. Jos käydään nämä askeleet askel askeleelta läpi, niin tämä konseptin kirkastus, askel yksi, kirkasta konseptin, mitä sillä tarkoitetaan? No, meidän pitää saada, oikeastaan noi kaikki askeleet on tavallaan pohjautuu taas sitten sellaiseen asiaan kuin yhdessä tekeminen ja niin kuin luottamus. Oikeastaan se luottamus, josta me saadaan sitten hyvää viestintää ja tämmöistä yhteistekemistä. Ja luottamuksen päälle rakennetaan lisää luottamusta. No, tämä kirkastaminen on osa sitä niin kuin luottamuksen rakentamista ja oikeastaan tämmöisen ymmärtämisen rakentamista. Ja se lähtee tosiaan semmoisen idean niin kuin paketoimisesta, tuotteistamisesta, semmoiseen muotoon, että sitä ylipäänsä pystyy kenellekään kertomaan. Nyt on se sitten sisäistä lobbaamista, rahoituksen hakemista tai sitten ihan kehitystiimille. Niin se idea pitää olla jollain lailla kiihottava, se visio pitää olla houkutteleva. Ja tästä on kysymys siinä. Ja tämmöisen kirkastuneen konseptin päälle voidaan nivoa sitten jo tietynlaista niin kuin takaisinmaksusuunnitelmaakin. Näetkö, että Houston Accelerate-tuote on ikään kuin meidän workshopi? Joo, no tos, mahdollista ja tämmöisiä. Tässä on, se on just tavallaan tarkoitus tässä meidän Accelerate-tuotteessa, että no tämä kirjahan nivo on myös, kuten sanottu, niin nämä Houstonin opit ja kokemukset ja mitä me ollaan tehty, niin yksi niistä on tämä kirkastamistyöpajojen sarja, joka tosiaan tähtää tähän, että me saadaan ideasta jostain, voi olla jo tarkallakin tasolla idea, niin me koeponnistetaan niitä ajatuksia ja se tehdään niistä ihan liiketoimintasuunnitelma, jota voi lähteä, niin kuin business plan, jota edistetään. No, nyt meillä on paras visio sit yhdestä tai useammasta tämmöisestä Accelerate-työpajassa ehkä innovoidusta ajatuksesta, siemenestä, ehkä vähän syvemmällekin ollaan päästy. Ja sitten seuraava vaihe on tuo määrittele, suunnittele, priorisoi, niin miten se toteutettaisiin tässä? No, se on niin kuin se seuraava järkevä askel, eli meillä on konsepti. Me ollaan tehty näitä määrittelytyöpajoja. Siinä on se työpajan voima on siinä, että Houston Bootcamp, jossa me ollaan niin kuin, meillä on toisinaan meillä tarvitaan tämä Accelerate ja toisinaan meillä on konsepti, jota me lähdetään kehittämään.
joka tapauksessa konsepti on niin kuin liian iso projektiksi. Eli siinä on liikaa semmoisia asioita, mitä me ei yksinkertaisesti ymmärretä sillä tasolla, että me voitaisiin laittaa niitä tärkeysjärjestykseen millään tavalla oikeastaan. Bootcamp-ideana on tuoda ne oikeat ihmiset kokoon. Accelerate, sama juttu. Bootcampissa meillä on jo konkretia, eli meille tulee tekniset tiimit. Tekniset ihmiset ja liiketoiminnan osaajat, jotka kaikki luo yhteen hiileen puhaltamalla tämmöisen yhteisen kielin, ja siitä on kysymys priorisoinnissa. Että kaikki ymmärtää, mistä on kysymys. Tekninen ihminen osaa antaa sille hinta-arvion, eli kauanko sen kestää, miten iso se on. Liiketoiminnan, joka yrittää draivaa liiketoimintaa, pystyy tekemään siitä. Mitä siellä priorisoidaan sen bootcampissa? Siellä priorisoidaan käytännössä eri tasolla olevia asioita. Siellä on ominaisuus. Pohjana on liiketoiminta, goalit, niin kuin tämmöiset korkean tason, että halutaan saada asiakkaasta arvokkaampi, jotka sitten toteutetaan tämmöisellä palvelulla, jossa on eri palvelutoiminnallisuuksia ja toiminnallisuusnippu, eli käytännössä niitä nappeja, mitä esimerkiksi web-softissa painellaan. Ja miten se tapahtuu? Tehdään sopimus heti. Mulla on idea, josta on identifioitu jotain ominaisuuksia siitä ideasta, vaikka uusi joku mobile payment -sovellus. Siitä on tärkeimmät ominaisuudet priorisoitu. Ja sen jälkeen tehdään, minä olen nyt niin kuin korporaation ostaja, niin mä teen sen sopimuksen sen toimittajan kanssa. Joo, no tässä on se lähtökohta, että meillä kaikki tietää, mistä on kysymys. Eli perinteisessä semmoisessa mallissa, joka on hyvin riskaapeli, on se, että joku muu tekee sopimuksen kuin ne, jotka sen sitten tulee toteuttamaan. Eli käytännössä siinä on hirveästi se, mikä on riskimaailma, niin meillä on ihmisiä, jotka antaa asioita eteenpäin. Ja jossain vaiheessa tulee sopimuksen tekijä, jotka tekee sopimuksen jonkun määrityksen kautta, jonka on tehnyt jotkut täysin muut ihmiset, jotka eivät tule sitä toteuttamaan. No tässä niin kuin meidän näkemyksessä on se, että meidän pitää olla sopimuksen tekijät samassa pöydässä kuin ne, jotka on itse asiassa tekemässä niitä. Eli sopimus on itse tekemisen osa ja se on sitä kumppanuutta. Ja tämä sopimus meillä ei ole mikään passiivinen taho. Meillä on sopimus se, joka draivaa myös sitä tekemistä. Ja niin kuin sanoit, että mitä se sopimus koskettaa, niin se... Me valitaan semmoinen nippu asioita sopimukseen, joka on meidän niin kuin päässä niin kuin tavallaan sellainen, että minkä osa me ymmärretään. Ja, eli käytännössä, jos meillä on iso hanke ja iso konsepti, niin kuin kokonaisuus iso, niin me jaetaan se ikään kuin tämmöisiin ymmärrettäviin palasiin. Ja sitä mukaan, kun me ymmärretään, me tehdään siitä osuudesta sopimus. Meillä on siis tämmöinen iso, niin kuin raamittavampi sopimus, joka linjaa tiettyjä asioita. Ja sitten meillä on tämän tekemisen sopimus. Ja tekemisen sopimus käsittää tämmöisen julkaisun, joka on sitten ajallisesti noin 2-3 kuukautta. Ja siihen tulee mukaan ne asiat, mitä me osataan priorisoida. Eikö tämä nyt hemmetti, kun mä oon korporaatiosta, niinku tähän poistaa multa sen joka nyt projekti sinällään, sen tarjouskilpailu byrokratian, sen helvetin. No, parhaimmillaan ainakin. Tarjouskilpailu ei sinänsä poista, koska meidän pitää valita se kumppani jollain lailla. Meillä on paljon tehokkaita tapoja, millä me valitaan se sopimus, sen teko kumppani. Tämä kirja ei varsinaisesti mene siihen, mutta se on mielenkiintoinen kohde, mutta pääpointti on se luottamus, että me löydetään semmoinen kumppani, jolle me saavutetaan luottamus. Eli, se ongelma ei ole se, minkä kautta me se kumppani löydetään, vaan ne on muut tekijät. Mutta ainakin niin kuin Accelerating Bootcampin jälkeen vasta mulla on mahdollisuus tehdä niiden deliverableista RFP. Kyllä näin. Ensimmäinen asia, mitä kannattaa tehdä, että me tehdään prototyyppi niiden asioiden pohjalta. Eli kun me ollaan rakennettu Accelerated Bootcampin, se ymmärrys, mitä me halutaan, niin me pystytään sen, silloin me ymmärretään hirveän hyvin se, ja me pystytään katsomaan, että tietääkö ne, jotka vastaa siihen pyyntöön tai huutoon, niin tietääkö, mistä on kysymys, ja tuoksi ne lisää. Mutta ilman muuta, Accelerated Bootcamp, se on niinku oikeastaan ainoa tie mun mielestä siihen. Joku muuten siis tiedät itsekin nämä 34-sivuiset, ei 134-sivuiset RFP:t. Tiedän. Mitä korporaatiot, ja se on ihan niin kuin valtava byrokratia, pelkkä se tarjouskilpailijan tekeminen, hyvät ja ongelma, katselijat. Ja ongelma on tietenkin se, että me lukittaudutaan tämmöiseen olettamusten päälle tehtyyn tarjous,
tarjouspyyntöön, jossa on pelkkiä olettamuksia, jotka on tehty. Mä oon nähnyt semmoisia määrityksiä, jotka on 5000, niin kuin 5000 liuska. Eihän niitä tee mikään muu, kun niitä pystyy kahlaamaan täysin todella niin kuin harvinaislaatuinen eli. Ongelma on just tämä, että se pitää kaikki määritellä, vaikkei sitä tiedetä. Tällöin se on täysin mahdoton priorisoida, täysin mahdoton päättää, mikä on tärkein. Askel 4 ohjaa kehitystä, eli nyt ilmeisesti joku sopimus on tehty, joku on valittu, sitten lähdetään kehittämään, ohjaamaan sitä kehitystä. Mitä tässä on semmoista niin kuin poikkeavaa ehkä niin kuin perinteisestä? Tai? No siis poikkeavaa lähinnä se, että me pyritään tekemään niitä, me pyritään priorisoimaan, ja se meidän priorisointi me lähdetään validoimaan ihan oikeilla ihmisillä. On se sitten sisäinen markkina sisäisesti, jos tulee omaan käyttöön, oman järjestelmiin, niin me testataan se, että miten se hyvin se toimii. Ja sitten meillä on siihen ne tavoitteet, mitä me tavoitellaan sillä markkinoilla, jos me julkaistaan tuote kuluttajille esimerkiksi, niin sitten se on niin kuin jollain lailla rahalliset. Mutta organisaatiossa on jotkut muut hyödyt, millä me suoraviivastetaan, niin kuin IT niin kuin kiihdytetään sitä toimintaa. Ne on kaikki mitattavissa. Et kun me julkaistaan se ekan kerran, niin sitten me tiedetään heti niiden mittareiden perusteella, jota me ollaan valittu silleen, tavallaan järkevästi, jotka oikeasti kertoo meille jotain, niin me saadaan niistä se inputti, kun me ollaan testattu sitä ihmisillä. Me tehdään se sopivan pienenä se paketti, mutta me saadaan siihen se kaikkein tärkein, tai mitä me silloin ollaan kuviteltu tärkeimmäksi. Tiekartta. Liikutaan tämmöisellä ylätason tiekartalla samaan aikaan. Joo. Se tiekartta mahdollistaa meille sen, että meillä on teemat, jotka eivät vaihdu. Ne asiat, jotka vaihtuu, voi olla teemojen toteutusjärjestys tai sitten sen teemojen... Teemat ikään kuin release, no julkaisusuunnitelma. Meillä on niitä julkaisuja ja yksittäinen julkaisu saattaa tämmöisiä isoja niin kuin kokonaisuuksia. Tai siis on niin moninainen kirjo, mitä tehdään, mutta esimerkiksi joku katalogi voisi olla tämmöinen teema. Ja katalogissa on sitten toiminnallisuutta, on selausta tai järjestelyä tai tämmöistä. Mm. Ja ne on niitä toiminnallisuuksia, joita voidaan sitten tehdä. Toi, miten kaikki nivoutuu kaikkeen, niin toi ohjaus tietenkin, me tulkitaan siinä niitä sitä dataa, mitä me saadaan siitä markkinasta, mihin me ollaan se. Ensin tietenkin valitaan se markkina. On niin tämmöiset ensiomaksujat, jotka antaa anteeksi jo sen, että se softa on hyvin, hyvin pieni toiminnallisuus, mutta me saadaan se data, mitä me halutaan ja mitä me ainakin luultiin haluavamme. Ja pystytään tekemään ohjausliikkeitä. Ja meillä on koko ajan, tässä painotetaan tässä kirjassa sitä, että kaikki on koko ajan kartalla. Kaikilla on kartta. Meillä on julkaisusuunnitelma, joka on alatason kartta, joka on synkassa ylemmän tason kartan kanssa, jota eri tahot käyttää. Eli tämä roadmap on tietenkin ylemmän johdon ja liiketoiminnan kartta ja siitä näkymä. Julkaisuunnitelman operatiivisen ja taktisen tason kartta. Release plan, roadmap ja sitten tämmöisellä shared steering groupilla ohjataan sitä toimintaa. Ja meiltä puuttuu tästä täysin riitainen ohjaustyö, koska kaikki tietää, mistä on kysymys. Jos ei tiedä, niin se tulee selville, ettei tiedä, ja täten se niin kuin kirkastuu. Ja meillä on ihmisiä, jotka on, meillä on se koko organisaatio linjassa tämän kehityksen kanssa. Et meillä ei ole semmoisia niin kuin ihmisiä, jotka voisivat ahdistua, koska tässä on se tekemisen riemu. Ja se sopimuksesta vielä jäi puupumaan se, että millä me niin kuin vankistetaan sopimusta, niin se sopimus, me uskotaan noin porkkanoihin, eli me sitoudutaan asioihin. Eri osapuolet sitoutuu asioihin ja toimii niiden sitoumustensa mukaan. Toimittajalle se tarkoittaa, se porkkana on rahaa. Toimittaja sitoutuu tietenkin siihen, koska niillä on mahdollisuus tienata porkkana. Asiakkaalla on tiettyjä asioita, esimerkiksi aikataulu. Asiakas haluaa varmistaa, että asiakka-aikataulussa pysytään, koska jos aikataulussa ei pysytä, niin niillä muu niin kuin konsernin strateginen roadmap pettää. Eli se voi olla kriittinen. Mutta me pidetään jotain aina auki. Eli me ollaan rikottu ensinnäkin se pahamainen Iron Triangle ja otettu sieltä vaihtuvaksi esimerkiksi toiminnallisuus, mitä ollaan tekemässä. Kiitoksia Vesa, onneksi olkoon mainio, aivan hemmetin hyvä kirja. Kiitos. Korporaatio Dinosaurus, korporaatio Sarvikuono, ota riski, rakastu toimittajaan. Mä lähden Shared Steering Groupiin Sanomataloon, moi.